osoitteessa posti.fi/netposti. Voit voittaa 10 000 euron matkalahjakortin. Kello on 14. Tässä uutiset. Pankit ovat selvinneet finanssivalvonnan stressitesteistä. Perussuomalaiset eivät arvioi Jussi Halla-ahon asemaa. Keskustapuolueen jäsenet lataavat odotuksia tulevalle uudelle puheenjohtajalle. Uutiset toimittaa Kaisa Pöllänen. Finanssivalvonnan stressitesti kertoo pankkien ja vakuutusyhtiöiden riskinkantokyvyn olevan yhä hyvä. Tämän vuoden stressitesti osoittaa, että pankki- ja vahinkovakuutussektoreilla riskinkantokyky on säilynyt viime vuodesta lähes ennallaan ja vahvana. Sen sijaan henki- ja työeläkevakuutusyhtiöiden tulisi vähentää riskejä. Yhtiöiden lähtökohtatilanne tämän vuoden stressi... Ja nousee sängystä. Sudet eikä pesi hyytävää. On puolisonsa vartalolla 2 täkkiä. Toinen oli lahti, jonka reuna repsottaa. Katse jahmettaa.